Terve, terve! Mitä jätkät? Se on tuota BMW Esa tässä, terve! Tehoja löytyy, tehoja löytyy! Kyllä! Jee! Älä ole tätä kuvaa, oota, kun pääset kyllä kohta irti! Missä puomiapina sinne työntää? Työntäkää nyt saatana! No niin! Nyt meni aivan sekaisin tää homma, mutta se on BMW:ssä tässä, terve, ja oi perhana viekö! Älkää tätä laittako, kun mä en oo muistanut näitä pintoja! BMW:ssä tässä, terve, se on BMW Club Finlandin, niin tiedotusvideo alkaa tästä, näin epävirallinen, mutta kyllä me foorumilla poikien kanssa sanottiin, että kyllä mä voin tämmösen tehdä, ja mulla on tähän aika lailla nimittäin syy. Meillä on mennyt nyt aika lailla tää BMW-kuskeen maine ihan niinku vessasta alas, ja nyt pitää ruveta pikkasen tiedottaa ja tässä hommassa mennä eteenpäin. Nimittäin mä oon ajanut nyt monta viikkoa täällä näin auto tyhjillä, ei oo yhtään persikkaa ollut kyyissä, ja mä tiedän mistä se johtuu. Se johtuu siitä, että BMW-kuskeen ei enää ollenkaan pidetä mulkkuina, niin mulkkuina kuin pitäis pitää. Ja mä nyt ajattelin sitten kertoa teille pari vinkkiä, että saadaan niinku koko tää BMW-skene taas sinne, missä kuuluu olla, että hommat tappii. Ykkönen, millä sä saat niinku tietoa, niin sun pitää liimata tänne tämmöset M-Sportin tarrat, vaikka sulle ei olisi THK, niin kuin ei mullakaan hirveesti ole, niin tommosen kun liimaat, niin ne ketkä tietää, niin jengi on sit, wow, siellä on aika paljon tehoa. No sitten on tämmönen älytön juttu, että nykyään on hirveesti BMW-kuskeja, millä ei ole tummennettu takalasit. Aivan käsittämätön homma. Aina tummennetaan takalasit. Minkä takia? No sen takia, että jengi tajuu, että siellä on se mylly käynnissä. Naiset ymmärtää, että me ollaan niitä mulkkuja, mitkä panee täällä näin BMW Forever. No niin, kuuletteko te? Nyt lähtee, kato. Mä laitan täältä, kato, jynkkyy tulee ja sitten... No niin, nyt kato, kuuletteko te? Täällä tapahtuu hommia ja sit mä heilutan tätä tälleen näin tää. Ei oo niin! On tää vähän noloa, mutta toisaalta ei kukaan taju. Sen takia tummennetaan kalvot, että pysyy maine yllä. Tämmöstä mä puuhailen täällä näin, että hommat skulaa, mä suosittelisin sun tekee sitä samaa. No, mut hei, hypätkää kyytiin, niin Messi opettaa teille pari juttua ajamisesta, kun kyllähän tässä niinku pitää myös osata ajaa. Tässä näin mä oon kutsunut ton Mersu-maken tänne jeesiksi, niin mä treenailen tässä ajaa mahdollisimman lähellä sen perää. Kato nyt, näyttääks nyt ollaan, mut vielä pääsee lähemmäksi. Aina voi vähän treenata lähemmäksi. Tää on niinku sitä oikeesti sitä, että niinku näyttää, että on mulkkua jo. Kato, mä laitan täältä vähän makelle. Täällä ollaan, niin, fuck you, make. Tää on pikkasen ehkä kyseenalaista, mutta mä oon ruvennut kyydittää serkkutyttöä. Näppärän näköinen flikka ja sitten jengi luulee, että mulla on aina persikka kyydissä. Mä käytän sitä aina täällä näin. Siiderillä saa houkuteltua kyytiin, se on persu siiderille. Moro! Moro! Se kestää kyllä. Ketä noi on? Mitä? Ainoa, kato, me kuvataan tänne klubille semmoista tiedotusvideota. Ne on ihan mukavia tyyppejä. No sano nyt niille oma nimi, niin päästään eteenpäin. Tiia. Niin. Missä ne mun sidukat on? No niin joo, hei, antakaa sä jätkät sidukkaa Tiialle, kato, ei täällä Pemarin kyydissä ei tarvitse niinku kuivisuu olla, niinku tiedättekö, kun sanotaan silleen niin. Vähän hiprakampaa tunnelmaa, niin. Anna mennä vaan kunnolla sinne vaan. Kuule, Pemarin kyydissä, niin perä heiluu ja on vähän löysempää meininkiä. Joo, kuule, anna mennä vaan. Mä en sit tänään kerkeä olla sunkaan, mutta joku pari rinksaa, et... Voisitko sen jälkeen heittää mut tonne peräkujalle, kun mä oon menossa Martinin kanssa ajelemaan? Minkä hemmetin Martinin kanssa? Mikä juttu tää oikein on? Onks silloin joku uudempi Pemari, 500-sarjalainen? En mä tiedä. Who cares? Martinilla on yli 100 000 snappifollaajaa ja se lupas tää käteen mut. Mitä paskaa toi on? Jotain hattivattimaailmaa! Ei, kun oikein auto lajetaan oikeassa maailmassa. Mikä auto sillä on? Se ihmisiä kiinnostaa, eikä mitkä nipsnapsnöpsit. No, joku pökötti. Pökötti? Siis, onko se minun etuveto pökötti kyytiin ja sä oot mun sukulainen? Täällä et kittaile mitään mun siidereitä, perhana viekö? No, kato nyt, mulla meni varmasti etupuskuri tästä rikki noitten etuvetoautojen takia. Sä saat maksaa sen! Se on niin sun vika! No mitä ole sinä hiljaa siellä, tää käy nyt läpi! Mä otan tän sun sivakassa raivon, mitä? Oho! Skoude! Ole nyt sinä!
ikinä itkemättä! Pistäkää pyöriä, jätkät! Tää voi olla hyvä asia! Itke sinä, oon nyt hiljaa! Ihan rennosti vaan! Iltaa, konstaapeli! Onko kaikki kunnossa? No ei, että saa ette ihan hirvetä ylinopeutta ja kaahti, että pistäkää vaan mä antaudun, voitte pidättää, mut kohan niinku pidätysmääräyksessä, mikä menee mediaan, niin lukee isolla, että BMW-kuski kaahasi, holti ylinopeutta, ja että oli hyvännäköinen nainen kyydissä, vaaranti sivullisia. Ja tietty, jos korimalli saa sinne laitettu, niin se on plussa, mutta ei välttämättä, kohan nyt isolla vaan lukee, että BMW. Mä etin perässä kyllä pitkän matkaa, että ihan nätisti sä ajoit. Ei se ole mikään ihme, että tällä kelillä tuo penkka vaan imaasi. Peräkujalla ajaa valkoinen Peugeot. Liittynyt pääteelle ilman pilkkua. Silminnäkijöiden mukaan somettaa raivokkaasti ajaessa. Otetaan kiinni välittömästi. Partio 3-4 kuittaa. Se on laitettava somekriminaalit aisoihin. Mä en tästä sulle kehtaa edes huomautusta kirjoittaa. Hyvää päivänjatkoa vaan teille. Mahtavaa, että katsoit sketsin loppuun saakka. Toivottavasti myös tykkäsit. MC Helper 3 voi katsoa Elisa Vihteen aitiossa. Sen myös voi ostaa itselleen, jos niin haluaa. Tuossa alapuolella on linkki, mistä sinne pääsee. Ihan suoraan, ei tarvitse muuta kuin mennä sinne boksiin ja klikkailla sieltä.